Okei, tervetuloa taas meidän uuteen videoon. Täällä on Aksel ja minä taas jälleen kerran, koska Leevillä on vähän jalka kipeä, hän ei ole tässäkään videossa. Tänään viimeksi me otettiin, mikä me otettiin? Game of School. Ei. Eli viimeksi me otettiin Calling the Shots ja nyt me otetaan Game of School. ja kokonaiseen Scoot-sanaa. Pitäisikö me ottaa toista laudaalla? Eli tää on meidän Game of Scoot, mutta tässä on pieni twisti. Eli toinen saa päättää toisen obstaklin, mistä tekee oman temppun. Meillä on 2 yritystä toisen temppuun Ja 1 riidonta. 1 yritys tietenkin omaa temppuun, kyllä te tiedätte nämä säännöt. Lähdetään aloittamaan. Mä se tälleen ilmeisesti sitten. PS. Okei. Sä voit. Eli sä aloitat. Eli mä päätän ekaksi obstakkeliksi ton klassisen pienen boksin. Ja mitä sä Akseli ajattelit tehdä? Tehdään vaikka nyt pienen boksin vaikka hyppy päälle viippiä. Lähdetään tekemään. Eli Akseli sä nyt sun temppu tehty, niin mä lähden nyt tekemään kanssa. Joo. Wow. No niin nyt mä sanoin Ilarille, että sen pitää tehdä tästä miniltä temppu, niin minkä sä teet? Mä lähden tekemään sellaista temppua kuin kaareen vippi. Lähdetään alkuun tämmöisiä vähän helpommilla tempoissa. Ei. No se nyt ei mennyt, mutta no mä koolaan Akselille obstakli. Eli nyt mä koolaan Akselille tuolta parkin puolelta sen kulman kautta pyris. Mikä se onkaan siinä? Kyllä sä tiedät ja te näette kohta. Joo. Mä teen viippiin sitä. Eli Akseli lähtee tekemään vippiä. Se oli helppoa kuin, en mä tiedä, piece of cake. Joo. Joo. No niin, eli se olisi mun vuoro sanoa Ilarille obstakli, kun se tekee tähän tämmöiseen juttuun jonkun tempun. Saaks tässä tulla yli tai? Joo, saat ihan miten vaan. Jep. Lähdetään tekemään, mä mietin. Mä voisin tehdä tästä sellainen, että vippi fiille jalassa. Joo. Ei. Mä hyppäsin vähän liian myöhään, mutta joo. Okei. Eli mä ajattelin tässä hetken. Ja nyt mä ajattelin sellaista juttua, että Akseli saa tehdä tähän sama juttu. Mitä sä lähdet tekemään? Okei, mä teen semmoista temppua, mitä mä en ole koskaan tehnyt videolla, eli me tehdään bar spin sit fiible. Bar spin fiible. Lähdetään suorittaa tällaista. Näytä vaan. Oh. Ei, lähti jalka pois, se oli niin lähellä. Okei, mä koolaan Ilarille tehtäväksi tohon ledigeen jotain. Okei. Mä itse asiassa tiedänkin, mitä mä teen tähän sitä. Mä teen kyllä. Mulla on 2 vaihtoehtoa. Mulla on 2 vaihtoehtoa. Toinen on tosta hippidroppi tohon. Tai toinen on fiible tohon, ettei käydä flatille vaan lähdetään tänne. Joo. Niin nyt sä voit kommentoida alas, kumman näistä 2 sä haluut. Vaikka mä tiedän kyllä, että tää video on niinku julkaistu, niin mä oon tehnyt sen tempun jo, mut mä lähden nyt tekee se ihminen, joka kommentoi siellä, että teen vippidroppi, niin mä teen sen nyt. Joo, lähdetään tekemään tällaista. Joo. Is. Eli siellä nyt Akseli miettii, että miten hän lähtee suorittamaan. Lähdit sä tekemään? Joo, ei se ole edes vaikea sulle. Mä koolaan alkuun tälleen. Alkuun kun mennään streetille, niin mä koolaan Akselille tempun. Ottakaa kun mä käännän teet. Mä koolaan sulle tempun tähän. Mötikkä. Koska se on mun lemppari. Joo. Mä lähden tekemään 50 Eli 50 mötikkä, okei. Joo.
Tällä dekillä pitäisi saada, jos tolla saa, mutta Joo, niin, kattokaa tää. kattokaa tää ero. Kattokaa tää. Vaikka tässä, mut se ei oo se dekki, se on, että molemmat on striittiä. Joo. Lähdettä tekee. Ei lähellä. Mitä? Okei, mä sanon Ilarille tommoseen pänkkiin joku temmu. Eli tohon koko systeemi. Joo, siitä tohon. Niin vänkki, joo. Joo, pänkki. Okei. Joo, en siis päätä temppua, vaan obstaakkeli. Mä koitan. Siinä viime videossa meidän Kalikka Shops, niin mun piti koittaa tosta, eikö siinä ollut se barsi alas? Joo. Mä koitan sitä nyt alas, koska mä oon sitä koittanut tässä parin kertaa sen jälkeen, niin lähdetään testaamaan. Joo, lähdetään tästä. Joo, sieltä tullaan. Miten kävi? Ok. Lähtikö katsoa, että Mika Jäävala päätyy? No niin. Tänään. Miksi mä sanon koko ajan tänään? Siis nytte mä ajattelin kollaa sulle tempu tähän samaan. Ei, tää oli jo. Ei kollata itse tällä kertaa. Kollataan tähän koko hösteekkeleen. Ja tähän mitä vaan tähän hoistinkin. Niin mä lähdin nyt tekee tohon fiftariin. Okei. Ja niin kuin katsojat huomaatte, niin tässä rupee temputkin vaikenemaan, kun tää video tässä etenee pidemmälle, joten kannattaa pysyä linjoilla. Okei, katsotaanko Aksel lähtee. Joo. Ja no niin, nyt katsojat, kun käy semmonen juttu, että mä oon hyvä fiftareis, niinku Dekis saattaa huomaa, no siis niin, että mä oon ihan ok fiftareis, Akseli voi todistaa. Joo. Mutta toi boksi on vähän korkea. Ja mä en tiedä miten se lähtee siihen, mut katsotaan, koska mä eilen vähän sitä kuumottelin tossa, niin katsotaan, jos mä nyt uskaltaisin sen. No niin, joo, nyt tosiaan fiftaria lähdetään tekee tohon boksiin. Ei. Mä saattaisin uskalla. Joo, toinen yri. Kyllä mä koitan sitä toista yli, koska viimeksi kun meillä oli off-camera, pelattiin jotain yli pikku silleen, että kaikki teki vähän toisesta temppuun, niin mä en käyttänyt mun toista yli, koska se oli niin kuumottavaa, mutta nyt mä lähden yrittää, koska toi tuntuu. Joo. Joo, sieltä tullaan. Fiftari. Ai. Se on sekaan hyviä. Se on eka kirja, eli nyt 1-0. Ai. Juu. Mä koon tohon boksiin taas. Okei, mä tiedän. Ne jotka on kattonut viime video, oikeastaan nyt on katsoa se viime video, koska mä en puhun paljon tässä videoksi siitä. Mä feilasin siinä mun vanhan bravuritemppu, eli hyppy päälle, sataset feikiä ulos. Ja mä feilasin sen ja mä sanoin, että jos missä mä oon, niin mä laitan tätä temppu päälle. Mä lähden tekemään. Jee. Huh? Joo. Ei! Mä voisin perin laskea ton, mutta otetaan sketsiriidukseen. Huh? Sieltä. Ei! En tiedä, pari kertaa. Heittäkää veikkausala. Joo. Tää ei nyt mennyt tässä mun game-aikana, mutta tän video loppuun tulee sitten klippi, kun mä oon onnistunut. Joo. Koolaa obstakkeli ja mä haluan koolaa jotain hauskaa. Joten mä koolaan sille. Käydään itse asiassa. Okei, joo mä tiedän. Katso, että mä tiedän. Sun pitää tehdä jotain silleen, että sä sun temppu loppuu silleen, että sä menet tonne puolelle. Niinku tästä tonne. Eli jotain silleen, että käytännössä toi, mutta silleen se saa olla muutakin, vaan se temppu silleen jossain kohtaa käy siellä. Eli temppu jossain kohtaa pitää olla siellä. Alussa tai lopussa tai miten vaan. Silleen, että mä eka
hyppää tohon mustan sun päälle, sit siitä on sivuun. Okay. Ai niinku rail ride. Joo, mä en tuu tuolta suoraan vaan tuolta Niin. hyppää sivuun. Joo. Eli lähdetään yrittämään. Niin. Tällaista lähdetään yrittämään, katsot. Ei. Meni reiliksi. Tuo oli aika vaikea obstakkeli, niin annetaan Akselille armoa tosta. Joo. Mitä sä ajattelit? Se on nyt Aklesi. Mitä mä selitän? Akseli vuorokoala. Hello everyone, today Akseli calls me a obstacle where I'm gonna do my tricks. Noniin, elikkä nyt pikkusen vaikeampi ehkä. Elikkä nyt kolataan temppu tähän boksiin. Tähän boksiin! Joo. Okei, mä lähden haastaa itteeni. Koska mä haluan olla King of the Fiftaris, joten mä lähden tekemään Fiftarin. Joo. Ei! Lähde. Juu. Akseli, mä haluaisin nyt sun tekevän tempun. Mut tee temppu tohon kulmaan. Tohon London kävin tohon kulman näköiseen asiaan. Joo, mä lähden vetää ihan vipiin tossa niin jo yli. Okei. Juu. Nähdään siellä. Joo, helposti. Siis, nyt katsojat on taas sellainen juttu, ja käännytte taas sitten, toivottavasti ei pyöritä. Nyt on sellainen juttu, mä oon tehnyt, siis mun bravuri on sellainen, että mä vedän tollaisesta samanlaista kulmasta, silleen, että se on niinku puoliksi downside, silleen, että mä ite menen eri suuntaan, dekki menee eri suuntaan. Ja mä en oo tehnyt normivippejä paljon, mutta musta tuntuu se kyllä menee, joten lähdetään kattoo sitä. Ei. Joo, tosiaan toinen yritys. Joo. Nice, siitä. Tokalla meni. No niin, mä koolaan nyt Ilarille tän saman pyriksen. Tän. Joo. Mihin mä tein yhdessä vaiheessa. Mä voisin lähteä tekemään tästä. Oikeesti katsojat, tää on bangereitten aika. Eli tästä eteenpäin tällä videolla tullaan kokeilemaan hurjia stuntteja, mitä mä en oo esimerkiksi tätä itse henkilökohtaisesti ennen tästä kokeillut. Eli mä testaan tossa kolmosia. Joo. Yksinkertaisesti. Ei. Mä en usko, että on pyöriä sitä. Joo. Elikkäs, tää koolla toi obstakkeli. Niin Akseli lähtee tekee. Meillä on nyt selkeästi tällaiset kulmat kyseessä. Kynkkiset kulmat, niin Akseli tekee tähän. Mä en tiedä, kyllä se näkyy kamerassa. Tässä on niinku kulma. Joo. Tällainen loiva. Mitä sä lähdet tekemään? Ja mä lähden tekemään kakkoset tähän kulmaan. Ai niin tuolta sinne. Mä lähden tuolta silleen etuun vielä tohon. Se on Okei. kaikki suunnan mun kakkoset. Okei. Joo. Lähdetään sellaiseen. Joo, ihan smoothit. Mutta mä en tajunnut eka, että miten sä vedät ne, mutta nyt mä tajoin. Oliko hyvä? Joo, ne oli tosi hyvät. Eli nyt Joo. mä lähden koittaa. Joo, lähdetään koittamaan. Ei! Se olisi pyörinyt täydellisesti. Joo, toinen yritys. No menisikö tokalla? Ei! Se olisi sitten toinen kirjain. Hetkonen. Musta tuntuu, mä käytän tähän mun riidun. Joo, eli lähdetään Käytetään riidun. Joo, eli Ilari käyttää riidun. Ei! Okei, se on nyt 2-0. 2-0, huono olla. Ei vaan. Mitä sä kalat mulle obstakkeliin? Okei, mä koolaan. Tuo samaan tommonen, onks toi London kävi tommonen?
missä on tommonen pienkompaa. Ai toi kulma. Joo. Okei. Nyt mä lähden tekemään se, mistä mä puhuin aikaisemmin, bravuri. Eli myös pyörii toiseen suuntaan ja dekki toiseen suuntaan. Ei. Lähellä. Eli nyt mä koolaan Akselille. Nyt lähdetään taas tolle puolelle ja Akseli saa tehdä jotain kans tuohon isoon boksiin, niin mä tein aikaisemmin. Joo. Elikkä mä teen... Mitäs mä tekisin? Mä vedän ihan silleen hyppy päälle ja hyppy alas. Hyppy päälle, hyppy alas. Okei, sä saat tosta kyllä uuden yrityksen, koska mä näin, että se... Siinä oli vähän toi vahaa edessä, mä otan se pois. Haittaako se sun skuuttia tässä? Vaha nyt sinne. Okei, ei ehkä ihan tohota. Vaha menee. Täällä on vahoinen keskustelun mesta. Joo. Joo. Joo, tessis. Joo, toinen yritys. Joo. Nice. Joo, mä koolaan nyt Ilarille tän tämmösen kulman tässä. Tää on pelkkä kulma. Joo. Okei. Näette, se on tommonen kulma. Mä lähden tekemään tästä. Tuplavippi. Tuplavippi. Tämä on eka vai? Okei, tuplavippiä lähdetään. Ei! Elikkäs mä sanoin kuule Akselille, kun katsojat, että nyt lähdetään minille, niin lähdettiin minille. Eli Akseli, mitä sä teet täällä minillä? Koko mini käytössä. Jos mä teen. Choose your character. Alkaa dansa di cuore. Tohon. Let's get it. Ei. Joo. No niin, seuratkaa meitä mun ja Akselin tauolle. Ottakaa kuin hienet mun avaimet on. Niin sukee. Ottakaa. Niin sukee, se on pakko tehdä. Niinpä. Tuo Akseli, tuu tänne. Otte mun reppuvasteet. Itse asiassa näetkö? Käännetään. Okei. Moi. Mä käytiin äsken kaupassa. Me ostettiin kanesit. Tai siis mä ostin kanesia. Hän osti Spriten. Koska? Teki mieli. Testissä ei ole ikinä ennen maistettu. En tiedä miten tosta on juotu, jos mä en ole ikinä maistanut. Sama. On kyllä. On maistuva. Ihan perustaa. On hyvä. On hyvä tuote. Jos jengi jos jaksaisitte millään, niin kommentoikaa alas oikeesti, mistä kaupungista te ootte niin kuin kotoisin tai mistä asutte. Koska mä tiedän, mä haluan tietää. Kommentoikaa myös, että minkälaisia videoita haluaisitte. Jep. Okei, eli tästä eteenpäin meillä tulee olemaan kommentit käytössä, jos te olette kattoneet, ei ole kommentit käytössä, niin tästä eteenpäin tulee olemaan käytössä. Tässä Meillä on jossain videossa ollut, mutta mä en ole jonkun syyn takia sanonut päälle niin. Joo, mutta nyt tulee tästä eteenpäin tuleva, jos tulee kommentteja, osio, eli kommentin luku. Eli tässä on kyseessä Leevi vs Akseli Game of SCO video. Täällä on kommentteina hyvä video, keep it up. Hymynaama. Tää oli oikein kiva kommentti. Ja näitä lisää.
Ja sitten, Ehdottomasti kommentoikaa tuolla. ja muutenkin kommentoikaa. Mä haluan niinku tietää silleen, laittakaa just se, että minkälaisia videoita te haluaisitte nähdä. Ja laittakaa ihmeessä, että mistä olette kotoisia, skuuttaatteko te vai katsotteko te meidän videot vaan muuta vaan. Mutta niin kuitenkin, niin selkeästi meillä on 105 katselukertaa viimeisimmällä videolla, joka tuli vasta vähän aikaa sitten. Ja meillä on vähemmän tilaajia, eli ihmeessä, jos sä tykkäät katsoa näitä videoita, niin laita sitä tilausta, koska se niinku tuo semmoista, että meillä on niinku oikeasti sellaisia katsojia, jotka haluaa katsoa meidän sisältöä. Ja kiitos kaikille tilaajille, ketkä olette tilaajille. Kiitos oikeasti. Me halutaan niinku että on noita tietää, että jengi tykkää katsoa, koska silloin se on niinku helpompi jatkaa sitä, kun On. tietää. Motivoi aika paljon. Jep. Nyt katsotaan ne kommentit. Tai oli jo yksi kommentti, niin katsotaan se toinen. Elikkä täällä on tällaisia kommentteja kans lisää. Täällä oli, tehkää sellainen video, missä te kaksi, eli Leevi ja Akseli. Se eka video äijä, eli meikäläinen. Ja skuuttitestivideon tyyppi, eli Lenni. Lenni. Pelaatte Team Game of Scootin ja se toinen joukkue päättää aina mihin obstakkeliin se toinen tiimi tekee. Joo, tää on vähän samankaltainen video, mutta... Siis tää on sama video, mutta me tullaan tekemään myöhemmin sitten, kun me saadaan kaikki jengi kasaan, niin tullaan tekemään semmonen video, mikä on sitten tiimillä. Mutta sille, joka ton kommentoi, niin tässä on tää nyt meillä vastakkain. Eli ihmeessä kommentoikaa tonne alas kaikkea. Joo. Siis tosiaan me mennään viikon päästä käydään tuolla Ready-hallissa, niin sieltä me koitetaan saada jotain hyvää videokehitystä, tai Game of Scootia tai blogia tai jotain. Mutta te näette sitten, voi olla, että tulee iso juttu, mutta katsotaan sitä sitten.